Tässä on Allan Knights Kasavuoren koulusta Kauniaisesta ja on pyydetty näyttämään, miten meidän Unelma-koulualusta, joka pyörii avoimen lähdekoodin Dreamillä, Dream-platformilla, niin miten se toimii. Ja aloitetaan sillä, että mennään dreamschool.fi-osoitteeseen ja päästään tämmöiselle kirjaudu sisään sivustolle ja tässä vaiheessa en käytä omiani, vaan käytän Teppo Testaa, joka ei ole kertaakaan vielä järjestelmässä käynyt. Teppo Testajalle kuitenkin sitten on tehty tietyt taustalla olevat käyttöönotojutut, jossa meni sitten noin 15 sekuntia. Nyt kun mä kirjaudun sisään, olen saanut tunnuksen Teppo Testaajana, niin pääsen ensimmäistä kertaa mun työpöydälleni. Tämä on tosissaan virtuaalinen työpöytä niin, että tämä aukeaa millä tahansa selaimella ja kun siinä on internet siinä koneessa, niin sama näkymä tulee näkyviin mistä tahansa päin maailmaa. Ja nyt kun mulla ei ole mitään, niin mä lähden ensimmäisenä lisäämään itselleni palveluita. Ja koska posti on se, mitä käytän kaikkein eniten, niin aloitan sillä. Ja tämä ilmoittaakin jo, että mulla on 3 lukematonta sähköpostia, koska mun Google Apps, joka on liitetty tähän meidän Unelma-koulukokonaisuuteen palveluna, niin mulla on tämän kirjautumisen yhteydessä tehty tili. Mennään katsomaan, mitä siellä on. Ja niin kuin huomaatte, single sign-on, eli kertakirjautuminen tähän järjestelmään toimii. Eli tämä ei kysynyt tässä vaiheessa mitään salasanoja, vaan tämä järjestelmä mun puolesta kertoo, että mä olen Teppo Testaaja ja antoi hyväksynnän palvelun sisään menemiseen. Tämä toimii ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa Gmail ja näin, että se toimii. No jatkan tästä ottamalla muita palveluita käyttöön. Aarre-arkistoja on ainakin sellainen, joka mua kiinnostaa, koska mä oon itse huono muistamaan, missä mun eri tiedostot on ja niiden löytäminen on vähän hankalaa, niin on paljon parempi, että ne on aina pilvessä mukana ja silloin Aarre-arkistoja on se, joka vie mut suoraan mun Google Driveen, eli mulla on olemassa tällä virtuaalinen paikka ja mä voin tallentaa kaikki mun tiedostot suoraan mun koneeltani. Niin kuin huomaatte tuossa oikeassa yläkulmassa, niin edelleenkin järjestelmä tunnisti mut automaattisesti. Sitten jatketaan palveluiden käyttöönottoja, niin sellainen kalenteritoiminto, edelleenkin Google Appsin yksi ominaisuuksista, niin on mahdollisuus ottaa käyttöön, eli siirryn kalenteriin tästä näin ja taas sama juttu, eli oma kalenterini tulee sieltä esille taas Teppo Testaajan kalenteri ja tätä voi esimerkiksi käyttää nyt organisaatiossa silleen, että voidaan jakaa yhteinen koulun kalenteri tai muuta. Mä nyt en mene eteenpäin noissa aikavyöhykejutuissa ja muissa, että käyttöönotto on siltä osin vielä tekemättä.